No niin, tervetuloa Kaiterven tilalle. Haukkamaa safarit alkamassa tässä ja lähdetään tuossa semmonen peltoalueen läpi ensin ajelee ja sieltä lähtee sitten mennään metsäiselle uralle. Ensin on kivikköä, kalliokkoa. Sitten siitä eteenpäin alkaa olla pehmosta. Sitten varmaan päästään vähän vinssaileenkin. Siellä on jollain tavalla upottavaakin maastoon tän lauhojen kelien johdosta. Safarin kesto on varmaan semmoinen joku parisen tuntia, mitä ollaan siellä reissussa, ja siellä käydään sitten puolessa välissä semmoisella metsästysmajalla vähän evästämässä ja sitten taas jatketaan ajoja. Kiitoksia Isännälle hienosta safaripäivästä. Kiitoksia. Kiitos. Jonkun on oltava kuljettava. Oo, pakko.